sieltä tulee lisää varikon läpi jo rangaistuksia numerolle 19 Mirko Bortolottille. Mutta siellä taitaa olla osalla porukasta, mä en ihan katsonut, siellä taitaa olla osalla porukasta sadekelin pyöriä ollut jo ihan alkajaisiksi kiinni, koska nyt on vauhti kyllä sen verran kovaa Wickensille. No ei ole kyllä, ei Wickens hyvä kun pysyy näpissä. Ihan tulee sieltä katkolla Wickens, eikä pysy näpissä, vaan lähtee siitä näpistä kärkipaikalta. Kanadan Ontarion poika on ulkona pelistä. No hetken katoin, että siellä taitaa olla sadekelin pyörää, mutta ei ollut. Ja sitten osuu lisää. Ja siellä on kohta jälleen turva-auto radalla nyt Paul Warhaugilla. Tärkeä paikka, sieltä tulee Mülleriä, Cordeiroa, Christensenia. Ja sitten sieltä tulee lisää tuohon samaan kasaan. Tää oli ihan odotettavissa. Kun ei pysähdy, niin ei pysähdy. Ivan Lukasevich Status Grand Prixn autolla. Hänen kisansa päättyy siihen ja kohta tarjotaan sitten turva-autoa. Se on sinänsä punainen lippu itse asiassa, kilpailu keskeytetään. Sinänsä harmi Paul Warhaugin kannalta, että hän ei ehtinyt sitten hyötyä kuitenkaan tuosta tilanteesta ihan tarpeeksi. Varikon portilla valo kuitenkin palaa vihreänä. No, punainen lippu itse asiassa tässä tapauksessa tarkoittaa sitä, että niille jalansijoille ei tarvitse pysähtyä, vaan sitten autot ajetaan lähtöruutuun. Tai vaihtoehtoisesti safety carin perässä sitten tuonne varikolle, mutta voisi sanoa, että aika lailla vesitty tämä kilpailu. 6 kierrosta on matkaa maaliin. Mutta miksei punaisen lipun merkkiä kuitenkaan ole täällä. Siellä heilutettiin punaista lippua, mutta ei punaista lippua ole tuossa, vaan turva-auto tulee radalle. Siellä tehtiinkin sitten pikaratkaisu ja vaihdettiin punainen lippu turva-autoon. Nyt on jännä nähdä, kun tuo tulosmonitori joskus tuosta mitkahtaa oikealle paikalle, että mikä tässä kisassa oikein on järjestys. Nimittäin aika paljon sattui ja tapahtui. Täytyy sanoa, että ihan en ole kyllä nyt kärryillä, että kuka tätä vesirallia johtaa. Ei vaan pysynyt Wickensillä. Sen verran lähti vesilirtoon, että siinä ei ollut mitään tehtävissä. Wickens kuitenkin pääsi aika nopeasti sieltä takaisin liikkeelle, tosin silleen niinku pari tanssia tossa. Siellä on Felix Dacos